Jaana on painanut tänä aamuna 127,5 kiloa. Ennen lihavuusleikkausta kiloja on pitänyt jo pudottaa reilusti, jotta sisäelimien ympäriltä saadaan rasvaa pois operaatiota varten. Mä oon ollut pienestä asti iso tyttö. Mä oon lukenut akuankkoja ja syönyt herkkuja ja vähän niin kuin jättäytynyt pois kavereiden leikeistä. Ja sit mulla tuli polvivamma 10-vuotiaana. Et sen jälkeen alkoi olla vuosittain polvi leikattiin. Ja joka kerta leikkauksen yhteydessä jouduttiin olla 2 kuukautta pois liikunnasta. Ja se oli kyllä semmoista tosi rankkaa toipumista. Jaanan kohdalla mahalaukun ohitusleikkaus on viimeinen mahdollisuus päästä liikakiloista eroon. Loppuelämän ensimmäisessä päivässä on tosi muutakin merkittävää. Ollaan Jorvi-sairaalassa ja Jaanalla on tänään syntymäpäivät, jos ihmette, että minkä takia mulla on nämä kukat mukana. Mä en tiedä kumpaa jännittää enempi, no ehkä Jaanaa kuitenkin, mutta muakin mä en ole koskaan tällaista aikaisemmin nähnyt, miten tämä operaatio suoritetaan. Leikkauksen kun mennään, niin silloin täytyy tietenkin varustautua oikea-oppisesti. Totta kai lääkäriolosuhteissa, niin hygieniat ja kaikki on. Joo, huipputarkkaa. No, yhden kompressut, niin nämä varmaan sopii kaikille. Oot sitten lihava tai laiha, niin aina sitä miettii, että miltä näyttää. Sitten legendaarinen ajolakki. Siinä on mahalaukku. Suumaski. Kiinalaiset käyttää tätä valtavasti. Moni muuten luulee, että kiinalaiset käyttäisi tätä sen takia, että saasteet tulee sisälle, mutta ei. He on niin kohteleita, että tarkoitus on, että nimenomaan jos on vähänkin flunssan tynkää, niin he ei tartuttaisi ketään. Toi takki saa jäädä tonne ja sitten menoksi. Tää on vatsapaita, tämmönen rasvainen elin täällä vatsaontelossa. Halkaistaan tämmönen paksu rasvapaita tässä sillä tavalla, että me saadaan nousemaan tuolta alavatsalta noi ohutsuolen mutkat hyvin sinne uuteen pienen mahapussiin. Tuossa on paksusuolta vähän näkyy ja sen alta me löydetään tuolta ohutsuoli. Aloitetaan sen mahapussin rakentaminen. Sairaaloisesti lihavan hoitona toimii harvoin, jos koskaan, perinteiset syömisen vähentäminen tai liikkumisen lisääminen. Ruoka kulkee jatkossa sitten tällaisen pienen mahapussin kautta suoraan ohutsuoleen. Jaanankin on enemmän kuin vaikea hallita syömistään normaalipainoisiin verrattuna. Tulee tämmöinen kylläisyyden tunne sen jälkeen. Siksi on lohdullista ajatella, että tämä ominaisuus korjaantuu lihavuuskirurgian jälkeen. Joo, se on tämä kolmonen. Siellä. Jes, ja sitten takaisin. Hyvä. Ihan kunnon reikä. Siellä Jaana valmistui ja tämä syntymäpäivä jää varmaan mieleen siitä, että ei ollut kakkua. Keski-ikäneissä leikkauksessa 48 vuotta, mutta toivomus on, että sitä nuorennettaisi aika paljon, jolle yhteiskunnalle hyödyt oli suuremmat. Puhutaan painoindeksistä yli 40 ja silloin sen niin kuin laihdutetun painon ylläpitäminen on ihan äärimmäisen hankala ja vaikeaa, että kun se paino pyrkii sitten aina nousemaan takaisinpäin. Silloin kannattaa ruveta miettimään, että voisiko siihen olla jokin muukin apukeino. Tämä lihavuusleikkaus on kyllä todettu olevan varsin tehokas. Lihavuus maksaa valtiolle ja kunnille satoja miljoonia vuodessa. Ja tarkoitus on tehdä 120 senttiä tätä ruokahaaran pituudeksi. Jaanankin leikkaus maksaa itsensä takaisin säästyneillä sairaudenhoitokuluilla noin 6 vuodessa. 20, 30, 40. 2, 3, 4, 5, 6 ihmistä. Kun ajatellaan, että minkä kokoinen leikkaus, kun puhutaan, että ollaan kuitenkin perusleikkauksessa, että jos niin iso operaatio, niin 6 ihmistä se vaatii. Anteeksi, tuolta oli vielä 1/7, että kyttää jotain monitorivaa. Täällä on täysi tohina päällä. Ja huomenta, Jeka. Huomenta ja päivää kaikille. Hyvältähän se näyttää. Joo, sä oot hoikistunut myös.
Joo, mä en oo kyllä tota vielä tehnyt itselleni enkä ajatellutkaan, mutta mä jätin syömättä. Niin, sit suuri haaste onkin siinä kohtaa, että saat pidettyä sen painon pois. No sepä se. Siihen vielä lastarit päälle ja Jaana on valmis. Jaana on kirjaimellisesti valmis. Sieltä tullaan potilaan kanssa. Kuten sanottu, että se saattaa nyt näyttää kauhealta, että ihminen on aivan tiedottomassa tilassa ja muuta, mutta homma on koko ajan hallinnassa ja Jaanaa tässä herätellään. Ja itse asiassa on niin kovaa touhua, että Jaana pitäisi itse ruveta pikkuhiljaa siirtymään. Että tässä ei anneta sen kauemmin nukkua, että toiminta alkaa niin sanotusti ja tietysti parantuminen niin sanotusti heti. Siinä on hieno syntymäpäivälahja Jaanalle. Sinne meni ja nyt tietysti henkilökunta huutaa, että next, seuraava.